Hyvää huomenta. Täällä on sunnuntai aamu, kello käy jotain 9:30. Noin. Pikkuruiset täällä heräs tuossa 9 maissa. Nukahtaminen meni aika myöhään Hugolla ja Ronjalla. Me katseltiin sit loppujen lopuksi tuossa näytelty pieni merenneito Ronjan kanssa ja Hugo tuli sitten loppuajasta kattoon. Ja sitten me pistettiin pyörin, oliko se Elementary tuolta Disneystä, se on se tuli ja vesi juttu. Ne nukahti sen aikana ja mä en sitten kattonut itse sitä loppuun. Mä sitten muistin vasta ottaa iltalääkkeet, eli hengasin tässä hetken sitten vielä YouTuben ääressä ja itse ja nukahdin sitten. Ronja antoi hyvin nukkua. Neiti ei hirveästi leveillyt tänä yönä. Sain nukkua ihan omalla paikalla tossa ja nukuin ihan ok. Isot tytöt nukkuu vielä. Saaga ja Lilja ja saavat tuo nukkuakin ihan rauhassa. Ne valvo kans siinä. Meni aikaisen nukkuun kuin minä. Mitä? Eikö sä hössötät koko ajan? Hössötän täällä. Niin. Hössötän tänne videolle. Haluatteko te jotain aamupalaa? Tuota voisi saada vohvelia tai sitten vaikka tehdään voileipää. Katsotaan. Huutele sitten, kun on semmoinen olo, jouko. Vohvelia! Okei. Mummo menee tekee vohvelia. Se varmaan sano sen vohvelia tossa, mutta kun mä oon niin ton kuuloni kanssa semmonen. Mä menen tekee vohvelia ja palaillaan. No niin, herralle on tehty vohveli. Ronja ei vielä halunnut mitään. Kattelee Frozenia tuo elokuvaa. Mä luulen, että tänään ei mennä saunaan. Kukaan ei tilannut aamusaunaa. Ja tämmöstä. Mä taidan katsoa, kun noi on tuossa Hugo syönyt. Ja nyt katsoa niille vähän vaatetta tuossa. Jossain vaiheessa pukevat, vaihtavat pikkareita, alkkareita ja, tai kalsareita ja alkkareita. Ja näin. Tämmönen rauhallinen sunnuntai-aamu. Alas on täynnä tiskiä. Valutin veden pois, koska en eilen diskannut. Mutta pesasin sieltä nyt sit noi kaikki ruokailuvälineet, mitä siitä kahmin. Ei ihan kaikkia. Mutta meillä ei ollut kuin muutama veitti tuolla laatikossa. Niin nyt on niinku noi lusikat, haarukat, veitteet, pikkulusikat on tuolla kuivumassa. Lautasia on kaapissa. Laseja on vielä. Mukeja. Näillä mennään. Kaikki pahvimukit on, paperimukit on käytetty. Ne oli hyviä, mitä mä ostin Topmanilta, niitä euron settejä, missä oli kaiken maailman kuvia, kukkasia ja marjoja. Ne kesti tosi hyvin. Mutta sitten kun mulla on noita tommosia tavallisia, missä on myös ne korvat, niin mä oon ostanut niitä varmaankin Prismasta halvimpia, niin yön yli oli tos kolaa ja oli alkanut vuotaa. Se vuotaa paljon nopeammin niistä. Ne kesti ne, missä oli kukkasia ja muita, ne kesti niin kuin tosi hyvin. Et jos yön yli oli ollut, niin se ei näkynyt siinä mukissa vielä ollenkaan. Että on tosi hyvää laatua. Eli nyt tiedän, että sellaisia mettästään sitten ennemmin. Et en osta noita kaiken halvimpia. Jos ostan noita paperimukeja. Mutta pahvilautaset tosiaan, ne loppu eilen jo, että nyt mennään tiskaamalla. Tänään syödään nuudeleita ja tämmöstä. Mutta siis täällä on niin ihanan rauhallista vielä, eikä noi siis tietenkään tässä muutukaan tää, kun tytöt herää, kun ei, tuskin ovat kauhean villejä. Eilen illalla meinas tytöt olla vähän villejä, mutta ei mitään dramaattista tapahtunut, että olivat vaan vähän villiintyneitä tuossa illalla suihkun jälkeen. Ja ulkona näyttäisi olevan vähän tommonen pilvinen, tylsän näköinen ilma. Mua huudetaan.
Duurismamma soitteli sieltä ja kysyi, voiko lapset olla huomiseen. Eli pikkuriiviä teillä ei nyt tänään. Mä näytin tällain, kun pikkuriiviä teillä ei nyt tänään. Siellä on Doriksella on pakettiauto ja noitahan nyt ei saa sinne sitten kauan. Koko sänky kaatuu, kun tollain nousi. En tiedä, mitä toi höpisee toi pikkutyttö? Mäkin haluan. Syökää siitä samasta nyt, jos siellä on. Mäkin haluan. Koska me tehdään noita sitten ihan ruuas, noita nuudeliliisoja. Mä vaan niitä eilä. Mutta älkää sotkeko sänkyä, taikka siis murustelko. Niin, Doriksella on vielä pakettiauto, eli siellä missä Doriksen oma auto on, niin sinne täytyisi mennä pakettiautolla. Mistä siellä virtain suunnassa, niin on turvallisempaa, että sitten omalla autolla, niin Doris huomenna sitten tulee hakee nassikat. Koska Emma tilasi noita porsaankakkamuffinsseja, ettei hänkin haluaa, niin mä pyydän nyt, että jos Emma tulisi niitä hakemaan, ne mitkä sille on varattu, ja kävisi mulle kaupassa vielä vähän ostamassa jotain noille lapsosille, niin pärjätään sitten huomiseen. Kyllä, tämmöiset on suunnitelmat. Eli me katsottiin tuossa S-sovelluksesta, mitä me tarvitaan, ja mä pistän Emmalle kuvakaappaukset ja sillain, jos se suostuu, mutta se ei ole vielä lukenut viestiä. Tämmöisiä muutoksia. Pikku pirpaliinat on täällä tosiaan vielä. Siinä Lilian jalka, kuten huomaa. Nyt ne syö tuossa Saakan avaamaa nuudelipakettia kuivana. Pistetään se näin. Ronja yritti näyttää. No, siinä. Nuudeli on hyvä. Palataan. Mä laitoin tämmösen mustan neuletunikan ja mulla on sitten mustat lekkinssit. Semmoset sukkahousulekkinssityyliset. Ja nyt mulla on hyvät hiukset ja Lilja nauraa. Mulla oli vaaleanpunaiset pallot korvissa, mutta Lilja sanoi, että nämä sopii paremmin, kun on ihan mustaa. Mustat lekkinssit ja musta neule ja ampiainen pampiainen kaulassa. Näin. Oh. Mä muistin tossa, että mulla on huomenna labra ja työtoiminta. Ja täytyy nyt katsoa, kun mä nyt tässä mietin, että siirränkö mä labraa ja onko pois työtoiminnasta, ettei noi lapset joudu olemaan täällä. Kun vähän niin kuin voisi sillain, jos Emma suostuu, että Emma on soiton päässä, niin noi voisi olla täällä päikseen. Ja Emma sitten niin kuin hätiin tulossa, jos tarvii, mutta mä toisaalta haluaisin kyllä. En tiedä. Ehkä mä teen sillain, että mä siirrän ja ilmoitan, että mä en pääse työtoimintaan nyt huomenna, vaan meen joku toinen päivä. Eli siirretään päivää. Mutta täytyy katsoa, mutta täytyy ottaa kalenteri tuosta esille, että mitä mulla on tällä viikolla tulossa. Tämmösiä täällä miettii hän. Mutta on tosiaan tämmönen ihana. Aika pitkä tunika, mutta ihan ei mene pelkkänä mekkona, kun on niin. Menee vaan tuosta vähän vesirajan yli, niin ei ihan mene pelkkänä mekkona, mutta lekkinssin kanssa menee. Moikka ihanat, täällä mummeli makkarissa. Mä menin olettaan, että Emma tuo mulle ne ruokajutut ja sanokin, että hän kysyy, että mitä tarvitsisi tuoda viestille ja minä pistän lista ja raha. En kysynyt ollenkaan, että että hän ei vielä vastannut siihen. Mä sanoin, no mä tulkittin, että sä tuot, että kun mä vaan niin kuin laitan. Mutta ei mitään. Sillä oli kyytiä ja Emma jakso käydä kaupassa, mikä oli kiva. Me syötiin, taikka lapset söi nuudeleita, mä tein itselleni jossain vaiheessa salaattia. Ihan salaattia, kurkkua, tomaattia. Lapset söi nuudeleita ja aamulla ne söi niitä kuivana. Ja nyt tehtiin sitten lämmintä niille.
Ja mun täytyy ottaa jossain vaiheessa jauhelihaa sulaan kaappiin. Mutta ei, kun mä teenkin niille jonkun... Mä luulen, että ne tykkää siitä makaronipadasta, että mä keitän makaronit erikseen ja sitten sinne jauheliha. Jos mulla on makaronia tuo. Mä en ole varma, onko siellä kuin paljon. Mutta riisiä mulla on kans, jos se kelpaa. Täytyy niiltä kysellä, että mikä on semmonen, mitä haluavat. Mutta nyt on margariinia leivän päälle. Ja ostettiin sitten Pringlessejä. Mä käyn hakemaan pari tukkakampua. No niin, mä laitan mun hiukset nutturalle. Mä en tiedä, mä oon taas hionnut tässä ihan hirveästi. Mä olin puhelimessa tossa. Maksoin laskuja ton viisikon isän apuna. Eli se luetteli sieltä Nordean tunnuslukulaitteella kaiken maailman koodeja ja pistettiin laskuja maksuun. Odottakaas hetki. Mumsku, me ollaan menossa kukaan saunaan tässä puolen tunnin päästä. Ja tosiaan sain maksettua ne laskut, eli mulla oli pitkään puhelinkorvalla tuossa. Tuus Ronja, näyttää sun hienoa naamaa, kun Lilja teki susta tommosen onnettomuusmimmin. Se on kukaan pahassa onnettomuudessa ollut. Saaka kiinni. Niin on kasvot. Ai, kattokaa mikä haava. Ihana, hän siinä vie voihki. Tämmöstä. Sinä et saa mennä sinne haavaan. Jees. Juu. Noi kersat nyt tuli tuohon, niin mä palaan hetken päästä. Mä jouduin vaihtamaan vaihtamaan paitaa, kun mun tuli niin kuuma sillä tunikalla, sillä neuletunikalla. Mä pistin tämän. Tähän huukokeikkuun. Täällä on tommosia temppuja se täällä tekee. Mulla on nyt tämä. Really? Joo, juu tosiaan, nuudelit syöty ja sitten noi sai Pringlessejä ja noita juustopalloja, natsopalloja saivat sitten ruoan jälkeen. Ja nyt odotellaan innolla, että sauna lämpiää ja päästään sinne. Me pistetään samalla pyykkiä kuivuun, ei vaan koneeseen, niiden vaatetta, että saadaan On sauna lämmennyt? Ei se ihan vielä ole lämmin. Pistetään pyykkiä pyöriin ja laitetaan kuivuun sitten, että huomenna saavat sitä aamulla puhdasta päälle. Kun nyt on tämän päivän niin kuin on puhdasta niille nyt, mutta huomiselle ei ole enää, niin me pesemme tämmöstä. Oho! Emma oli tyytyväinen kakkaroista, kun sai. Kakkaroista! Se ehkä syö ne kaikki. Mutta tosiaan tämmöstä. Mummo on vähän väsynyt nyt. Pistin tosiaan noi mun hiukset tommoselle nätturelle ja mä en varmaan niitä avaakka saunassa. Sinne saa niinku jäädä tolla ja mä vaan huhtelen hiuksia. Ja. Mummo sotaa! No niin, tää on muuten meidän Hanskun vanha. Tää on ollut Hanskulla jo vauvana. Heitä, takas! Enkä heitä, kun ei me heitellä tätä, niin mä vien tän tonne lelukoppaan. Pompotellaan. Hans, kun vaan, ei mummu pompottele. Niin tämmöstä täällä. Lentobaas. Mitäs me muuta ostettiin? Leipää lisää ja tosiaan margariinia. Ei, me viemään se sinne koriin. Sinne olkkariin. Eikä heitellä sitä pitki. Ja mehujäitä ostettiin, kun ne oli loppu. Ja niitä piti kaksi olla. Emma sanoi, että tyhjä, että ei ollut kuin yksi. Tuo Prismassa on kahdessa kohtaa, mutta mä en viittinyt sitten juoksuttaa Emmaa, että kummasta, kattoko altaasta vai kaapista, että pitäisi olla. Mutta kummassakin mä en viittinyt juoksuttaa sitä, niin musta se riittää se yksi kyllä sitten. Sitten sitä kaakao, sitä levitettä haluttiin lisää ja vähän juissia, sitä sitrusjuissia ja tämmösiä. Mutta huomiseen pärjätään vallan mainiosti ja mä siirsin huomisen ton labran siirsin eteenpäin. Ja sit mä soittelen huomenna sinne työtoimintaan, että mä menen tiistaina. Mulla on tiistaina sitten muistaakseni
Onko sitten Hupsula? Joku mulla oli tiistaina. En muista. Katsotaan sitä sitten. Joku oli kans. Niin tota, hoidan sen ja sitten työtoiminnan. Ja labra tosiaan, kunhan on tässä lokakuun aikana, niin se on, niin kuin sen pysty siirtämään. Ei, ei haittaa. Ja tota, sama toi työtoiminta, kun me ollaan sovittu, niin mä sitten soittelen, että mulla on nassikoita, että siirretään sitä. Joo, ja sitten se Temun paketti on tulossa. Se on varmaan huomenna perillä matkahuollon lokerossa, mutta hain sen sitten tiistaina. Tota, ihan hyvin täällä. Lopetetaan mummo ottaa video ja siitä ei nyt sitten naureskella. Annetaan pienten nyt olla. On noin aika nätisti täällä ollut. Ei täällä oikeastaan, en ole siis joutunut suuttuun. Välillä jostain mäkätä, mutta ei, ei niiden kanssa suuttua tarvitse. Hyvin meillä menee täällä. Hyvin meillä menee. Joo. Mä otan nyt muuten, sitten mulla on tuo ämpärissä jo tää tota, rento, niin mä otan sen vartalokuorinnan ja kuorin ihoa sillä tuo saunassa. Ihan itse sein. Ja tota, vähän tämmöstä. Ja nyt mä yritän muistaa ottaa ton terän mukaan. Mä nappaan ton tosta. Niin seivaan noi kinttuni ja kainalut. Siis nää on ihan älyttömiä hyviä nää kolmiteräset. Eli kyllä mä pistän ensi kerralla rahaa vähän enemmän, mä saan useampi teräsen, ettei se, ei pelkkä se yksi teräinen, se on aika semmonen. Nää on tosi hyviä ja ne kestääkin aika pitkään, että eivät ole kertakäyttöisiä. On tosiaan tää ihana päällä ja nyt en mitään korviksia laita, että kun me mennään saunaan, niin tota... Mä... Hi Barbie! Hey Ken! Mitä? Missä saunakassi on? Se on siinä eteisessä se kirjava sini, vähän niin kuin jotain kukkasia. Onne. Löysitkö se muumikassi? Joo, hyvä. No ja niin innolla sinne saunaan lähdössä noi lapset, että aika ei kulu millään tarpeeksi nopeeta. Eiköhän me kohta sinne mennäkään, se nyt on niin kuin tunnin verran lämmennyt. Jos sen antaa sen 1,5-2 tuntia, niin se on vähän lämpimämpi. En anna sulle. Miksi? Sitten kun se ei lasten juomaa. Sanon toinen paitsi videolla. Niin justiin, tähän juotta. Teillä on kaikilla aina omat, niillä on aina omat tölkit täällä ja ne saa vetää. Ei, on aina hörppy. Yes. Hörppy. Me hörpytellään. Heippa. Terkut saunasta. Oho, pistin nää nappulat uudelleen saunan jälkeen. Siis ne oli, mutta hiukset valunut tuolta takaa. Tää oli ihana tää se kuorinta. Tuoksu ihanasti miedosti mustikalle ja oli tosi paljon niitä rakeita. Ja on niinku vesistöystävällinen, niin todella ihana kuorinta. Ja tota, tosiaan saunassa oltiin, pistettiin heti pyykkikone laulaan kun mentiin. Sitten huomattiin, että siellä on ollut Lilja housujen taskussa parit ukkelit, niitä semmosia venyviä, mitä täällä, kun ne kävi siinä pesukoneen ikkunalla heilumassa, että apua täällä ollaan ja happee, mutta siellähän pyörivät. Niin tota, pistettiin vaatteita pyöriin sinne ja mä menen nyt tuossa reilun puolen tunnin päästä hakemaan niitä sitten ja laitan kuivuun, en tiedä joku hius tai joku nyt tuossa. Kiusaa. En tiedä mikä. Joo. Me tota, saunan jälkeen tehtiin vohveleita tossa. Ja ajattelin, että tossa kun menee vähän aikaa, niin sitten me tehdään voileipiä tossa. Että saavat syödä kunnon voileipiä ja tota, kurkkua ja tomaattia sinne kanssa. Tehdään semmonen pöytä, että saavat koota omat leipänsä ja... Katsotaan, miten tämä meitin alkuilta kautta ilta sitten menee. Kellohan on vasta tota 4. Että tota, iltaa on vielä. Mummo on vähän huomaan
nautin tästä, että sain olla yksin täällä. Ne leikkii koulua tuo. Niin huomaan vähän väsymystä ja sitä, että niin kun pikkusen niin kun tulee nopeammin sanottua asioista kuin muuten. Mutta kyllä me tässä nyt pärjätään, ettei lasten tarvitse mennä niin kun toiseen paikkaan yöksi ja odottaa, että äiti saa muuto hoidettua kokonaan ja sitten taas uuteen kotiin, että ollaan tässä mummulassa nyt tää koko viikonloppu ja huomenna sitten lähtevät. Ihan hyvin täällä menee. Ai ai. Tiskit tiskasin ennen saunaa. Innostuin tiskaan kaikki ja tosi hyvä. Siellä on nyt taas altaassa tiskiä, mutta ei hirveätä määrää ja näillä mennään. Ai ai. Kyllä tää on semmoista, tää mummuilu. Mut ihan kiva, että noin nyt saa olla täällä mummun seurana ja saavat leikkiä ja touhuta. Ja niin siinä mielessä ihan kiva, että ovat nyt vähän pidempään. Että kun sitten lähtivät sinne kauemmasti ihan nähdäkään sitten, vaikka mä en nyt ostua käynytkään noitten tykönä sillain, että no koulussa päivät silloin, kun mä pyörin siinä, taikka kävelen siitä ohi ja näin, niin siinä on vähän semmoista. Joo, mummeli on täällä vähän levoton, just niin kuin semmoinen tarve jotain räplätejä tehdä, ja mä en oikein tiedä, mitä mä tekisin, mutta mä luulen, että mä pistän tosta jotain YouTubesta tulee itselleni, ja nautin tässä hiljaisuudesta, niin kuin täällä hiljaisuudesta, ja siitä, että noi puuhaa tuo itekseen. Ja ovat rauhallisia, että ei niin kuin kukaan mene yli touhujen kanssa. Et ihan ok on tässä. Kyllä ne hyvin tottelee, kun tekee niin kuin selväksi nuo säännöt, niin hyvin menee. Mutta kyllä mummu täällä vähän on, mä luulen, että huomenna on vähän väsynyt, mutta ei mitään. Mä menen huomenna ajoissa nukkuun sitten ja viikko sitten. Katsotaas nyt kumminkin. Joo, mulla on hupsula tiistaina ja menen sinne työtoimintaan. Sitten mulla on keskiviikkona hammaslääkäri. Otetaan toi hammas pois, koska hän siellä heiluu edelleen. Piti oikein tarkistaa. Ja lauantaina Eetu täyttää 30. Täyttääkö? Täyttää. Iskä täyttää 30 lauantaina. Miksi et sä oot kertonut aikaisemmin? No voi. Nyt tiedät. Jep, tämmöstä. Ai ensi viikon lauantaina? Juu, siis niin kuin, juu, seuraavana lauantaina, kun nyt on sunnuntai. Juu. No mennään silloin just iskelle. Meettekö heti? Joo, no niin. Me mennään perjantaina, mä olen siellä. Niin, mutta ootte lauantaina sitten. Jep. Me palataan täällä vielä eetteriin. Kiitos kun oot siellä. Täällä mennään iltaan. Mä pistän oveen vähän pienemmälle. Mä tein tuossa, laitoin voileipä, tarvikkeet kaikki. Tuossa puoli tuntia sitten yksi otti leipää. Nyt siellä on toinen tekemässä leipää, kun kaikki on laitettu jo pois. Mutta ei mitään. Tekevät leipää nyt sitten ja sieltä tulee. Mä kiusaan. Älä poika kiusaa. Ethän. Älä kiusaa Liljamia. Hei, onko se sun kortti? Joo. Laita se nyt, hei. Vie se siihen teidän keltaiseen pikkureppuun. Miksi tänne? No, se on unohtunut. No, tuo reppu tänne, niin mä laitan sen sinne. Mä voin laittaa. Kato, ettei se unohdu. Ne teki isällensä kortteja. Ja osa tuossa, taikka laminoitiin 3. Ja Ronja ei jaksanut tehdä isälleen korttia, mutta noin muut teki. Ja laminoitiin sitten. Ahaa, sä otat omaa reppuun. All right. Sitten toi. Joo, mä laitan sinne. Kuvaan tähän aikaan vielä video. Kuvaan tähän aikaan vielä video, kyllä. Mun kato. Nonne, vähän tuossa riahuvakin sillain, että sitten Ronja itki ja mummo sanoi, että mummo sanoi siitä, että kohta joku itkee.
No, mä sanoin, että tehdään nyt jotain rauhallisempaa. Rauhallisempaa sitten. Pistetään tässä. Täällä on Huukon eskarireppu ja täällä on nämä kaikki vähän sillain hui hai. Mutta tota, mummu vähän suorii näitä. Meinaa muun muassa tämmöinen. Juu, mutta ihan hyvin on mennyt. Tässä ei mitään ihmeellistä. Että tota, vähän ovat villiintyneet. Tietysti niitä jännittää sekin se uuteen kotiin meno. Mun mielestä lapset ei ole käynyt siellä uudessa asunnossa. Että se on vähän niille sitten semmoinen uusi juttu sekin. Mutta nyt on Huukon reppuun laitettu Huukon kortti iskälle ensi lauantaita varten. Ja tota, täällä on tosiaan tota, ihan, kattokas näin hienosti tarjouksia. Ihan mukavasti mennyt. Mummu huomaa kyllä itsessään sen väsymystä. Ja vähän semmoista, että olispa kello jo 9. Mutta mitäpä tässä sitten. Ei täällä kuitenkaan mitään häpeä ole niin kuin kellään. Ja noi on aika nätisti tossa. Ja yritän ottaa mahdollisimman relax. Että en tässä nyt niin kuin ressaa kauheasti. Että toi meinas mennä tunteisiin, kun leivät laitoi ja kukaan ei tehty, yksi otti, mutta turha siitä nyt on. Siitäkään tunteilla. Pistin sitten vaan ne pois ja ajattelin, että no, näillä mennään. Mutta Lilja tosiaan laittoi tuossa itselleen leipää ja tota, katsotaan noita kohta noita muita ja meillä on vielä vohvelia siellä ja katsotaan mitä sitten huomenna mussutetaan. Että mikä on semmoinen, mikä maistuu ja jaksetaanko huomenna mennä saunan pihalle. Ne on pyytänyt tossa, siis nyt ei enää mennä, mutta en ole jaksanut ulos lähteä niiden kanssa. En mä tiedä, en ole jaksanut. Jep, söitkö sä leipäs? No en mä vielä niitä kaikkia syö. Ok. Sä tulit leikkiin kyklooppia tänne. Kyklooppi on semmoinen yksilmäinen. No ne, jes. Mummo on nyt kykloppi. Hei vaan, hei. Tää voisi olla niinku tohtori, kattoo sinne. Niillä on se linssi tossa. Joo. Tämmöstä. No huomenna on taas postipäivä. Ne tulee varmaan ne kalenteritarrat. Tulisko jo huomenna? En tiedä. Saapas nähdä. Oh. Yksi, kaksi, kolme. Mikä sieltä tuli viisas mies? Oli hauskan näköinen niillä. Mutta ei saa olla kauaa niillä rilleillä, ettei tuu pää kippeeksi. Oo, ai sulla on nyt kuinka monet, sulla on kahden päällekkäin. No ne. Pistä nätisti pistä. Ei, toi pallo on täällä. Pois. Ai sä toit se. No ne. Tämmöstä meillä täällä. Mä sain ne pyykit haettua, mun mä en muistanut silloin 4:30 aikaa tai jotain. Mä menin sitten tunti myöhemmin, mutta ne on nyt kuivumassa tuolla. Kuitenkin, että jos huomiseksi saatais. Meillä on patterikin päällä tuo olkkarissa. Täällä on hirveästi tulee tuota kosteutta nyt, niin kuin pitää yllä tää asunto. Ja silläkin on toi patteri nyt päällä, että se vähän tota kosteutta vähentää. Joo. Elä huuda toisen korvaan. Ei oikeesti. Joo, se on kiva. Niin kauan kun toinen huutaa liian kovaa, niin sitten korva on kipeä. En tiedä, mitä niille tarvitsisi keksiä, että saa ne rauhoittuun tuossa, ettei ne tee mitään hölmöyksiä tommosia. No, kai se sitten loppuu toikin, kun toinen ulvoo, että nyt sattui korvaa. Tuli liian kova ääni. Mä tätä meikkipussia muuten täyttelin nyt niinku semmoiseksi pussiksi, jonka mä otan laukkuun tonne. Jos mä niinku otan isomman laukun, niin mulla on täällä sit kurkkaa ja toi varavirtapankki ja näin. Semmosen ajattelin käyttää. Saanko te sitään? Se on aika hieno. Tuossa näkee vähän sitä hattua. Se on happy birthday. Tuossa lukee happy birthday. Aa, käyttikö? Joo.
Siinä lukee Happy Birthday Grimes. Joo. Okei. Okay. Mut vie se sinne hei, missä se oli, ettei se huku. Joo. Mitä? Mä koitan näitä. No, mitä mä oon mun naamaa hieronut? En mitään. Onko mun naamassa muka jotain? En mä oo mitään hieronut. Kai mä oon vaan yberkaunis. Tuotko mun lasit tänne, Pirkko? Eipäs viedä mummun laseja. Kiitos. Mä koitin niitä. Ai sä koitit vaan. Joo. Hei, pistä, niin ollaan niinku kaksoset. Kattokaa nyt. Ihan ollaan samannäköisiä. Hmm. On se mummonsa tyttö. Se on ihan isänsä näköinen ja isänsä on kai mun näköinen. Niin. On se. Kyllä. Tämmöstä meillä täällä ehkä vielä tänään palaan saa nähdä. Onko? Silloin miesten nenä. Ei vaan, kyllä joillakin naisillakin voi olla iso nenä. Se on semmoinen persoonallinen juttu. Haluan koittaa näin. Ei niitä, kun mummu koittaa tästä joskus, mutta ei mummu nyt jaksa. Mutta mä katson, saanko mä noita riivioita nyt viihtyyn tossa. Mä leikittiin lääkäri äitin kotona, niin mä näin Lilille siinä leikissä sormuksen, niin se söi sitä. Oi ei. Kohta sä lyöt sitä liian lujaa kärpäslätkällä ja sitten ulvotaan. Sitä se on kohta. Sano mun sanoneen. Jos en palaa enää, niin ihanaa alkavaa viikkoa.